Muista sit heti soittaa, jos tarvii apua. Jos tulee tenkkapoo, niin jätät se hetkeksi odottaa ja meet vessaan. Otat kännykän handsfreein korvaan ja hyppää takaisin sänkyyn, niin mä neuvon sua livenä. Joo, mä vedän sua kohta livenä lätty. Ei ihan ystävänä ajattelin auttaa. Hei Sepeliini. Mitä toi hourailee? Ei mitään. No, mitä Laura? No, ensinnäkin tää on viimeinen kerta, kun mä toimin teidän teinipostelioonina. Okei, mutta mitä se sanoo? No se oli oikeastaan sellainen ihan jännä juttu. No, Laura kertoi, että se tykkää... Mia. Hei, tuu sisälle. Mulla on tässä vähän vielä kesken. mä hyvin harvoin teen kotikäyntejä, mutta mikä teillä on vikana? Voi ei. Riisuka vaan ylös paljaksi, niin katsotaan vaikka ne rinnat ensiksi. Markus, hei. No niin. Rohkeasti vapaita pois. Mä oon vilpittömän otettu, että sä teet mitä tahansa mun eteen, mutta en mä ollut tosissani. Valittajat. Mä en välitä. Sä et meinaa livistää vai? En. Okei. Sitten livistä minäkään. Mihin sä meet? Venaa nyt. Missä kaikki muut on? En mä tiedä. No, mitä sä täällä teet? Ei mulla ole muutakaan paikkaa. Ja täytyyhän jonkun pitää huolta talosta, kunnes Toivo palaa takaisin. Eli se ei ole kuollut, mä tiesin sen. Tietenkin Toivo on kuollut. Hän paloi puhdistavassa tulessa. Siis mitä? Ja kun Herra tunsi uhrisavun tuoksun, hän sanoi mielessään, minä en enää koskaan kiroa maata ihmisen tähden. Selvä. Mitä sä tiedät Miasta? Mia on enkeli. Toivon ja Mian rakkaus on pyhää. Nyt he ovat yhdessä ikuisesti. Eli onks Mia kuollut vai ei? Kuolema on harhaa. Toivo ja Mia kuolivat, mutta syntyvät uudelleen pyhässä rakkauden liitossa. Ja sitten he johtavat meidät kaikki uuteen maailmaan. Eli? Etkö sä nyt ymmärrä? He nousevat kuolleista ja Toivo kulkee maan päällä uutena Messiaana. Moi. Moi. No, mikäs nyt on? Tuu sisään vaan.
Kävin siellä talossa. Siellä oli yksi tyttö. Siis minkä takia sä käyt vielä siellä? Maa sille mitään. No pakko saada joku vastaus. Oliko siellä muita? Ei kun tää yksi vaan. Sekoili jotain siitä, miten Toivo nousee kuolleesta ja palaa takaisin hieneen. Siis uskooko ne, että Toivo nousee kuolleesta? No ihan niin kuin mäkin. Miasta. Mä otan koko ajan uskonut, että se on hengissä, vaikka kaikki viittaa siihen, että se on. Mä en vaan tajuu. Miksi just Mia? Moi lapskulta. Kun näille asioille ei vaan oo mitään syytä. Toiset syntyy ja toiset kuolee. Miksi Mia? Moi. Mitä sinä katsot? Ei mitään. No, jatka sitten matkaas. Anteeksi. Oletko kotiin menossa? Kotoa tulos. Äiti ja Markus nukkuu. Nukkumassa tähän aikaanko? Makuuhuoneen ovi oli kiinni. Äiti ei enää mikään muu kiinnosta kuin Markus. Se onhan sinun äidillä ollut poikaystävä. Niin kai. Olen varma, että sinun äiti tykkää sinusta tosi paljon. Tää on mun isä. Tai oli. Minä en tarvitse sitä enää. Tuota ihmistä mä oon etsinyt koko elämäni ajan. Ja nyt kun mä oon löytänyt hänet, kaikki muutukin yhdentekeväksi. Paitsi äiti, joka on saanut kuulla minun valitusta siitä, ettei mulla ole isä. No mitä sä sellaisen lisälteet, joka ei niinku yhtään kasvata omaa lasta? Justiin. Mun pitää käydä kattoo, onko ne herrat. Moikka. Olipas se No joo. ihan turhaa sä jännitit. Mitä jännittänyt? Mun piti vaan... Niin mitä sun piti? No valmistautuu henkisesti. Valmistautua henkisesti. Lopeta toi virnuilu. Kerroks mä nyt Katjalle, miten sä oikein pärjäsit sun yrikoisvalmennuksessa? Et. Ja nyt sä oot jo hiljaa. No hiljainen, mut jos osaat. Okei. Siis apua! Mä se vaan oon. Sauli! Moi. Moi. Vieläkö sä jaksat selaa noita Toivon nettisivuja? Joo. Eikö kannattaisi lopettaa? Miksi? Kyllä sä tiedät. Niin kai se sitten on. Poliisit sanoi, että Mia oli siinä veneessä mukana. Olisi pitänyt tuoda pois se sieltä vaikka väkisin. Sä yrit. En tarpeeksi. En mäkään. Ei se nyt näin. Mä tiedän.